Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja mä pahoittelen tää mun kameraa. Mä en tiedä mikä mun puhelimessa on. Niin kuin varmaan näette. Esimerkiksi kattokaa tota. Mä otan mun käden. Otan mun käden. Sitten kun mä otan pois. Ja sitten tota estettä. Mä en tiedä mikä mun kamerassa on. Mut ei anneta sen haitata. Mut siis tosiaan kello on jo 12:30. Mä en tiedä miten mulla menikin näin kauan. Tosiaan tää on part 1. Unelmatallialue. Ja mä oon menossa tänään mun tallialua yöksi, joten seuraava osa tulee sit varmaan joskus. Tulevalla viikolla, varmaan ehkä keskiviikkona, jos pääsen jo silloin kotiin. Mulla alkaa siis sellainen kurssi, tai sellainen siellä. Siis, joo. Mua vähän häiritsee toi, mut ei anneta sun oikeesti nyt haittaa. Mut joo, aletaan vaan heti, koska no, mun tässä julkaista tääkin niinku puolen tunnin päästä. Ja siinä vaiheessa mun pitäisi editoida ja kaikkea. Joten joo. Ihan ekana nyt aloitetaan. Et mä otan... Sori jos tää on muuten heiluu, koska no, tää on jonkun tollasen päällä. Ihan ekana me katsotaan kaikki asiat, mitkä ei enää tuu mun seuraavalle unelmatallialueelle. Ja tällä hetkellä tää on tallialue... Sori. Tää näyttää niinku... täältä. Joten tosiaan... Nyt... Sori, älkää välitkö, mulla ei ole sukkia. Mut nyt mä katon, että mitkä asiat lähtee pois mun tallialueelta. Ja sit mä näytän ne teille. Ja tää liittyy rakennuksiin, hevosiin, ihan kaikkeen. Jopa tavaroihin. Ukkeleita ei, koska mulla on niin vähän ukkeleita, että mä pidän aina kaikki ukkelit tallialueella. Joten niin. Eiköhän aletaan nyt sit vaan katsoa tavaroita, mitkä ei enää tuu mun unelmatallialueelle. Miten vitsis mä pääsen tonne? Eli tosiaan nyt mä pääsin tonne ja mulla on 2 hevosta ja 1 varsa, mitä mä otan mun tallialueelta pois. Mut kyllä mä otan ehkä tuolta sit jotain lisää vielä tuolta, jotka ei oo mun tallialueella. Se oli täällä vähän pölyjä, en oo jaksanut siivoa. Mut nyt mä näytän ja mua häiritsee oikeastaan laatu. Oottakaa. Ei se oo yhtään paremmin. Mut tosiaan tällainen varsa lähtee pois. Koska mulla on ihan liikaa siis varsoja. Mulla on niinku 3 varsaa nyt mun tallialueella, joka on ihan riittävä määrä. Sitten tällainen hevonen. En oikein käytä yhtään. Joten tää lähtee. Ja tästä mä todella paljon tykkään ja käytän, mut kun tää ei vaan jotenkaan oo mun mieleen sopiva tänne tallialueelle, joten... Ja satula ei mene niinku tarpeeksi tosta harjan, niin tää ei valitettavasti jää mun tallialueelle. Ne lähtee pois, mut sit mä käyn kattoo, mitä mun tallialueelle tulee uusia. Ja tässä kohtaa mä niin paljon pahoittelen, että tää video tulee niin myöhässä, koska mä en tajunnut kuvaa myöhemmin. Mut joo, sori. Musta tuntuu, että tää tulee vähän yli. No niin, elikkä siis mä sain nyt haettua mulle 1 hevosen, jonka mä haluan tänne tallialueelle. Ja tää on tosi paljon ollut tallialue. Mä en tiedä miksi mä otin tää pois, koska tää on ihana. Siis niinku mä en kestä. Se on Arempro. Siis ihana. Mä vaan haluan tän mun tallialueelle, tää on niin hieno. Koska mä tykkään tästä asennosta, kun tää laukkaa. Ja muuta tästä nyt ei lähdekään pois, mutta mun pitää miettiä mitä seuraavaksi teen. Mä en ole siis alun perin yhtään miettinyt tätä, koska jos mulle tuleekin yhtäkkiä vaan ideoita niin lisää ja lisää, niin sit mä voin toteuttaa sen ennen kuin mä oon jo alkanut niin tekemään kaikkea. Ja tosiaan tähän vielä sanon sen. Mä menen mun tärille siksi, koska mulla on se kurssi. Mun täti on siis työstää niinku silleen. Se opettaa askartelua tai silleen niinku, se on askarteluopettaja. Silleen nyt jos sanoo, että se just pitää kaikki askarteluleirejä ja tälleen. Ja mä oon ollutkin, ja mä voin näyttää mitä me tehtiin siellä. Ja tosiaan siis mun tädillähän on ihan kaikkea askartelutavaroita, joten mä teen varmaan uuden huussin, koska mä näytän teille yhden jutun. Nämä tulee siis olemaan uusia asioita, mitä mun tallialueelle tulee. Ja
Mä oon tehnyt täällä mun tädin luona. Pöntöön. Mä olin silloin tosi nuori, kun mä tein, joten se on vähän ruma. Mut mä irrotin tosta tosiaan seinät, koska ne oli mennyt niin huonoksi. Niin mä teen sitten uuden. Mä otan tovaran ehkä mun tädille mukaan. Sitten mulla on tällainen pikkukorikoppa. Tosi söpö, siksi mä halusin sen. Ja sit mä oon ite tehnyt niinku tällaisen. Mut nyt mä näytän sit jutun. Eli tosiaankin minä korurakkaana. Mulla ei oo nyt koruja tänne kilse, kun mä kuvaan videoa. Korutelineet tehtiin. Ja mä sain sieltä tosi paljon uusia ratsastuskavereita. Mut nyt mulla on ollut vähän surettava jätki. Mun hevonen kuoli tossa 2 viikkoa sitten. Mut joo. Mut ihan ymmärrettävää, koska se oli todella vanha hevonen. Ja mä tein siitä korviksetkin. Nää on ne korvikset. Se oli siis työhevonen ja mä tein nää siellä leirillä silloin kun olin. Mutta ei siitä enempää mun hevosesta, ettei mua aloittaisi itkettää. Joten annetaan vaan nyt sitten tekee jotain. Okei, nyt mun on pakko tehdä se. Mun pitää vieläkin valita osa hevosta, mitä mä otan pois, koska nyt mä päätin sen. Mun ponitalli lähtee pois, koska yksinkertaisesti mun tila loppuu, koska mun pitäisi kuvaa niinku tossa. Niinku tuossa. No siinä nyt on Jemina, mutta ei se haittaa. Mut siis tossa pienellä alueella pitäisi kuvata joka kohtaus, joka niinku alue. Joten se ei niinku... Sori toi ääni, mun äiti puhuu puhelusta ja äiti on tosi kova ääninen. Puhuu varmaan jonkun sen kaverin kanssa. No niin, mitä? Okei, tää on aika hyvä, mutta tää menee tällä lailla, koska tää on mun kauiten, niin kuin miten tälleen. Mut siis, ponitalli lähtee nyt siitä vaan valitettavasti pois, koska se vie niin paljon tilaa. Tai no, eihän se nyt kaikista eniten sitä tilaa vie, mutta kuitenkin vie tilaa. Ja tässä on se niin kun juttu, että mun pitää katsoa hevosia pois. Mut mulla on idea. Mä otan ton hevosen pois nyt, joka on tuossa pesupaikalla. Ohassa, jolla on näköjään Sofia kaatuneena. Joten nyt mä otan ton ponitallin pois. Nyt on ponitalli lähtenyt. En siis itke todellakaan. Ponitalli on nyt tuolla. Mä oon ehkä vähän häirittäjä, koska se ei ihan mahtunut tonne hyllyyn kokonaan, mutta ei anneta sen häiritä. Joten nyt on tallilla näyttää siis tosi sotkuiselta. Sori, tää on mun käsiväri. Mut nyt mä näytän hevosia sit, mitkä taas nyt lähti. Ja mut lähti 1 varsa ja 2 heppaa taas. Ja ekana on tällainen varsa lähti, koska no ei nyt voi oikein tuu käytetty tätä. Sitten tätäkään en käytä ikinä. Ja siinä on sitä paitsi vähän likaa ja maalia, niin juu, tässä. Ja tässä hevosessa ei ole mitään vika, mutta en mä vaan siis käytä tätä. Vaikka tää on ihan sikakiva heppa. Tää. Mutta joo. Siis niinku todella kiva, kun mä oon siis mahdollista, kun mä sen mun kaverin kanssa vanhan näitä muroja. Ja mulla on maha ihan löysällä. Joo, siis tosi kiinnostava asia. Mut siis mun tällille ajaa tosi kauan. Ja joo. Mut silleen. Että toivottavasti ei nyt silloin juuri tule kakkahätää. Joo. Mutta nyt sitten mun täytyy miettiä taas, että mitä mä teen. Okei, eli no oli vähän suunniteltu tossa. Toi talli. Mä vaan siirrytän niinku sitä tonne, missä on nyt toi huomattu. Ja teettä nyt nää. No tossa nyt on maneesi. Ja maneesin mä niinku käännän näin. Ja sit mäkin vieritän sen niinku tohon tallin viereen. Niin mä toivon, että se mahtuu siihen. Niinku oikeesti. Mut mä kyllä uskoisin. Tai no ihan varmaan. Kyllä sen varmaan mahtuu. Ja sitten toi tulisi niinku tohon, missä nyt on toi talli. Ja sit mun pitää miettiä vielä vähän lisää. Mutta nyt tää video on tässä.
Joten mä sanon moikka! Ja muista tilaa kanavaa, koska mulla on vain 2 tilaajaa. Eli kommentoi, eikö siis mulla on 3 tilaajaa, mutta kommentoi, että paljon on sitten. Jos katsoit tänne asti, kommentoi tää emoji. Hei hei!